Hyvää päivää! Tänään mä ajattelin yhdistää kaksi kivaa asiaa, eli teidän kanssa juttelemisen sekä pizzan syönnin. Suosittelen, että tekin haette jotain syömistä samalla kun katsoit tätä videoa, koska muuten saattaa tulla nälkä. Mutta mä ajattelin tehdä tämmösen ihan niinku rennon fiilistelyjutteluvideon, koska jotenkin musta tuntuu, että mulla on asiaa, mä haluan kertoa mitä mulle kuuluu, mut sit ei ollut yhtä fiilistä tehdä esimerkiksi My Day-video, jossa mä yleensä kerron mun kuulumisia. Joten tilasinpa pizzan ja tässä sä nyt ollaan. Mä tilasin tän pizzan pizzeria Lukasta, joka on uusi pizzeria tuossa Hämeenkadulla. Ja itse asiassa tosi moni teistä suositteli tätä pizzeriaa, kun mä joskus muinoin kyselin hyviä pizzerioita Tampereella. Ja nyt täytyy kyllä sanoa, että kiitos erittäin paljon ehdotuksesta, nimittäin tää on todella hyvää. Ja tää on vielä lämmintä, koska joskus kun tilaa Voltilla pizzaa, niin se on aika usein vähän niinku jäähtynyttä jo. Mutta tää on lämmintä ja hyvää. Tää oli nimeltään pesto, muistaakseni. Ja tässä on siis pestoa, kirsikkatomaatteja, pinjansiemeniä, basilikaa ja parmesanijuustoa. Ei voi mennä pieleen. Mutta mä oon siis pitkästä aikaa kotona Tampereella. Mä en oo ollut täällä yli 2 viikkoon, koska viimeksi kun mä olin täällä Dinan kanssa, niin mä lähdin siitä sit suoraan Keuruulle. Olin siellä viikon, kuvattiin maastoa ja sitten ratsastusvideo sun muuta. Ja sitten me lähdettiin äidin kanssa sieltä suoraan Roomaan. Ja Rooman jälkeen mä olin sitten Tomaksen luona. Mutta Keuruulla oli tosi ihanaa ja rentouttavaa olla nyt niin kuin se reilu viikko, koska tulee käytyä ihan liian harvoin siellä, kun ei vaan niin kuin oikein ehdi. Joten nyt oli ihanaa olla siellä rauhassa ja nähdä vanhoja kavereita ja käydä ratsastamassa. Ja se oli tosi ihanaa. Ja kiitos teille ihan super paljon ihanasta palautteesta siihen mun maastoesteratsastusvideoon. Te ette oikeasti tiedä, miten paljon mä stressasin sitä, miten paljon mä jännitin sitä ratsastusta ja sitä, että miten se kuvaus tulee onnistumaan. Ja mä olin itse lopputulokseen tosi tyytyväinen ja vielä parempaa oli se, että te kommentoitte niin kivoja juttuja sen videon, joten suuri kiitos oikeasti siitä. Tuli todella hyvä mieli ja on edelleen hyvä mieli siitä. Ja sitten sieltä me lähdettiin äitin kanssa Roomaan. Ja mulle jäi mieleen yksi Insta-kommentti, jonka mä sain yhteen mun Rooma-kuvaan. Joku kommentoi, että minkä takia kuvaat vaan näitä Trastevereen rosoisia ja rumia katuja sun Instaan, vaikka oot maailman kauneimmassa kaupungissa? Että ihan yhtä hyvin nämä kuvat olisi voinut ottaa vaikka Helsingissä. Ja ensinnäkin olen eri mieltä. Niitä kuvia ei olisi voinut ottaa Helsingissä, koska Helsingissä ei ole niitä semmosia keskieurooppalaisia värikkäitä pieniä kujia, mitä esim. Roomassa oli. Ja toiseksikin, Rooma oli kiva kaupunki mun mielestä, ei todellakaan kuitenkaan maailman kaunein mun mielestä. Ja mä itse tykkään kuvata nimenomaan niitä rosoisia kaupungin osia ja katuja ja taloja. Ja jotenkin ei mua nappaa kuvata niitä perus turistinähtävyyksiä tai jotain semmosia jättipalatseja siellä antiikin Roomassa, vaan mun mieltä nimenomaan miellyttää just ne semmoset pimeät kujat ja sit värikkäät talon seinät. Ja mä tykkään omat asukuvatkin ottaa mieluummin vaikka graffittiseinän edessä tai vaikka jonkun värikkään roskalavan edessä. Mut ei siinä siis mitään, totta kai mielipiteitä saa olla monia. Mutta jotenkin jäi vaan toi kommentti mieleen ja halusin niinku vähän selittää sitä, että minkä takia mä otan just semmosia kuvia kuin mä otan. Mun omasta mielestä kuvista tulee persoonallisempia, kun ne on otettu vähän semmosessa, mä itse sanon sitä semmoseksi niin kuin crunchy miljööksi, että on vähän semmoista rosoisuutta ilmassa. Olette varmaan huomannut mun kuvista. Mutta äiti oli ihan mahtavaa matkaseuraa Roomassa ja meillä oli tosi kivaa ja mä Instastorissakin puhuin tästä, mutta jotenkin on tosi kiva äitin kanssa matkustaa kesäisin, koska ei tuu niin paljon hengattua. Kun en asu enää kotona, niin sitten on kiva silleen niin kuin viettää vähän pidempi aika yhdessä. Viime vuonnahan me oltiin Berliinissä ja nyt Roomassa ja toivottavasti ensi vuonna mennään kanssa johonkin. Ja sitten Roomasta suoraan mä menin The Weeknd'in keikalle.
Ja tykkäsin siitäkin tosi paljon. Show oli aika vaatimaton, mutta koska se on niin hyvä laulamaan, niin kyllä tykkäsin tosi paljon keikasta ja se oli tosi makea. Ja oli hyvää seuraa, hyvää ruokaa ja hyvä meininki, eikä sadekaan haitannut, joten mikä siinä? Ja samalla porukalla oltiin seuraavana päivänä vielä Lintsillä. Ja oli kyllä tosi kiva käydä parissa laitteessa ja nauttia oikein semmoisesta perinteisestä kesäpäivästä. 5/5. Tänään mä oon käynyt laittamassa jo kulmat ruissikuosiin. Ja sit mä kävin koulussa tekemässä tentin. En tiedä miten se meni, toivottavasti läpi. Mutta ainakin mun summer bucket list etenee, eli suorata yksi kurssi koulua on tehty, jos se nyt menee läpi. Ja summer bucket list muutenkin etenee ihan sairaan hyvin. Mä en oikeesti voi uskoa, miten hyvin mulla on mennyt, enkä mä oon yhtään ressannut siitä. Mulla on ihan muutama kohta vaan enää suorittamatta, mutta niitäkin mä oon jo suunnitellut. Esimerkiksi se, että varaa kirppispöytä ja vie sinne vaatteita, on tulossa ensi viikolla. Eli nyt kaikki tamperelaiset, olkaa ensi viikolla tarkkana. Mä kerron Instastorissa ja Instagramissa ja varmaan jollain videolla ensi viikolla vielä vähän lisää siitä. Mutta varautukaa, että ensi viikolla niinku tiistaista eteenpäin mun vaatteita löytyy jostain. En vielä tiedä mistä, mutta silloin. Joten olkaa haukkana. Koska oikeasti halvalla lähtee hyvää vaatetta, merkkeinä Vanssia, Hypee, Björn Borgia, Adidasta, Nikee. Ihan tämmösiä perusmerkkejä, mitä olette mun päällä nähnyt. Ja oikeesti pilkkahinnoin lähtee pois, koska noi on semmosia vaatteita, mitä mä en enää käytä. Ja mä haluan päästä niistä eroon, joten mä todellakin laitan niihin edulliset hinnat, että ne lähtee. Ja jos jotain jää käsiin, niin sit mä vien sen posin niin kun vaatekeräyslaatikoihin. Koska haluan vähän siivota kaappeja. Tuntuu jotenkin sairaan crazyltä, että nyt on jo heinäkuu, vaikka mä oon oottanut heinäkuuta tosi paljon, kun on tulossa ruissia sun muuta. Mutta silti jotenkin alkaa kauhistuttamaan, että kohta tää kesä on oikeesti taas ohi. Mut pitää vaan jotenkin muistaa pysyä siinä hetkessä ja nauttia ihan pienistäkin jutuista jokaisesta päivästä. Vaikkei edes olisi hyvä keli. Ei se aina vaadi sitä hyvää keliä, että voi olla hyvä päivä. Koska Suomen kesä nyt ei tunnetusti oo mikään besteistä bestein. Ja mullakin kuitenkin on vasta kesän se suurin juttu tulossa, nimittäin Amerikan matka, jonne me lähdetään heinäkuun lopussa ja tullaan vasta syyskuun alussa. Eli me ollaan Tomaksen kanssa yli kuukausi Los Angelesissa. Ja ootan tosi innolla sitä matkaa. Musta jotenkin kiva nyt mennä niinku toista kertaa Losiin, koska silloin kun mä reilu vuosi sitten jouluna olin ensimmäisen kerran Losissa, niin mä olin niin super turisti siellä ja kierrettiin kaikkea semmosia perusnähtävyyksiä. Ja nyt kun me ollaan yli kuukausi siinä, niin siistiä vähän niin kuin nähdä sitä paikallista menoa ja olla siellä vähän sillei NS-paikallisena. Ja tehdä vähän jotain muita juttuja kuin niitä ihan perusnähtävyyksiä. Mutta perusturistikohteista varmaan käydään silti Universal Studioilla, vaikka me ollaan käyty siellä ennenkin, nimittäin nyt sinne on valmistunut Harry Potter-linna, eli siis tylypahka, aidon kokoinen tylypahka. Sitä rakennettiin silloin viimeksi, kun me oltiin siellä, ja se näytti jo silloin ihan sairaan siistiltä, ja nyt se on valmis, ja mä oikeasti toivon, että me päästään sinne. Nimittäin se, jos joku olisi siistiä. Amerikasta ei tuu tulemaan video ehkä niin usein, kun te toivoisitte tai mitä mä itsekään haluaisin, koska mä yritän ottaa sen niin kuin ihan lomana ja ottaa iisisti ja niin kuin kerätä voimia syksyyn. Mutta mä tuun jotain sieltä kuvaamaan, mutta nyt tää heinäkuu onkin mulle tosi kiireistä aikaa, koska mä kuvaan nyt sit videoita sen elokuun ajaksi, mitä tulee säännöllisesti brekkiet ja perjantain videot sun muut. Mutta kyllä Amerikasta jotain tilannepäivitystä uskallan luvata, joten ei huolta. Pizza on kohta syöty ja videokin lähestyy loppuaan. Mut hei, kertokaa vähän fiiliksiä kommentteihin tästä videosta. Mä aika harvoin teen tämmösiä melkein editoimattomia jutteluvideoita. Tänään tuntui siltä, että mä haluan vaan niinku olla rennosti, syödä vähän pizzaa ja kertoa kuulumisia. Mutta kertokaa, että olisiko tämmösiä kiva nähdä joskus jatkossakin vai jääkö tämä ensimmäiseksi ja viimeiseksi pizzaa Miisan kanssa videoksi. Mutta kiitoksia erittäin paljon, että katsoitte videon.
Me nähdään perjantai-videon parissa. Muistakaa katsoa se, sieltä tulee yksi semmonen video, mitä te olette odottanut aika pitkään. Ja jos näette Ruisissa, morotetaan siellä. Ja ei muuta kuin pitäkää loistava päivä ja nähdään pian. Moi moi!